Puerto del Rosarion kenttä. Make ja Miika täällä. Tultiin tota linja-autolla sieltä Corraleoksesta. Kello lähenee 5, ei ihan vielä. Puoli 5. Päästiin tänne tota aika. Ovi on auki tosiaan. 300 asiaa. Vedän muutama. Ja kyllä ihan täydessä iskussa kyllä flunssan jälkeen, mutta joskus se on aloitettava taas. Vähän vanhat vaivat muistuttelee polvivaivoja takareisiin. Ei auta kun näillä mennä. 10 lähetään Make. 10 vedosta. Joo vaan. Niin. Siitä lähetään, katsotaan. Otin piikkarit Suomesta mukaan, että pidetään niillä vielä, että maksimoidaan vauhteja. Ja viikko on tullut vedettyä mitään nopeampaa tai kovempaa. Viimeksi torstaina Jyväskylässä, nyt on taas torstai, niin eli silloin, se oli nopeustreeni silloin 60. Joo, tuli se flunssa tuossa välissä. Seli. No niin, Make kuvaa nyt. Kuvaa vetoa sitten vielä myöhemmin. Jees, hyvä. Miika vetää 300. Hyvältä näyttää. Hyvin menee. ¡Arai! Mene tosi hyvin. Siinä on selvä monttu kato. Se on huomaa, kun juoksee tonnin vetojakin, että sä on niin kuin montus vähän. Kuvaapa pikkasen. Häh? Joo. Se oli päällä koko ajan. Se oli päällä koko ajan. No niin, loppu rapsa. 4.9 tuli viimeinen, että se kannattaa mainita. 5.4. 5.2. Semmosta. Ja riitti tänään. Semmosta rykimistä tänään joo. Riitti tänään. Joo, mä venän pari tota yhtä lyhyempää. Ehkä, että pitäisikö pari kakkosta tai jotakin juosta, niin 200 yötä tuulee. Se voisi tehdä ihan hyvää. Pysy 6 kohdalla vähän niinku hyytymään.
Näytti ihan hyvältä, plussa, se näytti. Plussa tuntui. Jalat on levännyt, kato. Sille ei ollut kovia reenejä, mutta vähän sitä hakemista. Piikkarit on hyvät nämä vanhat Dragonflyt edelleen. Miltä rata tuntuu? Tää on oikein hyvä, ei oo kivikova niinku viimeksi. Tässä on tuota rouhetta ja tartani pinnat. Olisiko Mondo ollut viimeksi, niin se oli paljon kovempi silloin. Juh. Ei saa pari kakkosta. Lähde mun perään juokseen. En mä juokse. Vanhat Dragonflyt. En tiedä, menisikö vielä ensi kesänä näille. Pitääkö tätä hankkia uudet? Make muisti, että tähän on toi pinnoite vaihdettu tosiaan. Joskus 2018. Joo, sen jälkeen niin. Tässä on aikaa vähän, niin kuin bussi lähtee takaisin pois. Vähän hölkkäinen tai teelaita kävelyitä. Teenipaketissa linja-autolle sitten bussiasemalle semmonen vajaa 3 kilometriä Markku lähti ja etukäteen menemään. Tää on tosiaan kenttä auki vissiin viikonloppuja lukuottamatta niin koko ajan. Ainakin nykyään viime vuonna se aukis vasta 5 jälkeen odoteltiin tässä portin takana. Semmosen mekin muista. Tällä tehdasalueella kuitenkin kenttä sijaitsee. On niin hienoja kukkia ja maisemia, että pitää kuvata tuo Poukanville ja tuo tuossa joku palamu. Tuolla meri näkyy ja tässäkin tuolla sitten lentokenttä. Lintukin sirkuttaa, en tiedä kuuluuko ääni. Täältä näkyy vielä itse vähän paremmin. Siellä on joku risteilijäkin tuolla kaukana. Tämmöistä polkua pitkin sitten takas tonne. Rosarion keskusta.